kanssa. Yleensä kyllä kannattaa ottaa maha auki ja ottaa se mahalaukku täältä pois ja katkaista sitten tuosta, mutta tehdään tämän kanssa nyt tälleen. Se sitten sama homma kuin ahvenellakin, tuosta 15 noin. Ja sitten niin, siinä on se vaara, että saattaa katketa ja sitten tosta noin. Nyt se on halkaistu tuosta ja sitten vetää tästä samalla tavalla kuin ton ahvenenkin kanssa. Niin, nyt siinä on samassa pisteessä kuin ja sitten toiselle puolelle. Käydä hyvästi, kun mustikkakukko on tulossa. Otetaan nämä tuonne sitten. Noistakin voi silleen, että jos otettaisiin oikein tarkkaa kalaa, niin sieltä voidaan tehdä se, että selkäruokapää käytetään sitten keitossa. Tässä olisi tietysti pelkästään muovinen alusta parempi. Oikeastaan sille, että pelkkä muovinen alusta on kaikkein paras, koska se voidaan sitten pyyhkäistä puhtaaksi tällä tarpeen muovissa. Mutta siinä on nyt muovi tuossa päällä. Mutta katsotaanpa sitten. Tässä on sitten sama homma, että nyt otetaan siitä toi ruoto pois. Elikkä noin hylkiruodot. Ja sehän lähtee päästä. Tuotun otetaan sen. Sitten heitetään vilekat toistepäin ja sitten tästä leikataan tästä tämä ylimääräinen, mitä saa pikkasen olla sitä ylimääräistä ja se pois. Ja sitten täältä nahka pois. Ja sitten siinä on aina semmoinen vaara, että jos vähän kiireellä se vetää, niin se voi se nahka